Tervetuloa Wildskin podcastin pariin. Mä oon Antti Pietilä ja tänään puhutaan talousjohdatusta kasvusta, eli miten talouslukuja käytetään kasvun johtamisessa, mitä pitäisi seurata ja miten nämä luvut saadaan eri järjestelmistä fiksusti kasaan. Mulla on vieraana Nikolaine. Nikolaine on tehnyt pitkän uran, kansainvälisen uran CFO:na ja nyt perustanut Calculate.io-nimisen startupin, kansainvälisen startupin, joka tekee tähän softaa, eli me tullaan puhumaan tänään näistä CFO-näkökulmasta, toimitusjohtajan näkökulmasta, talousluvuista, me tullaan puhumaan SaaS-bisneksestä jonkun verran, Calculateista jonkun verran, ja sitten soveltaa näitä ajatuksia erityyppisiin liiketoimintoihin. Tervetuloa podcastiin, Niko. Kiitoksia paljon. Hei, lähdetään aiheeseen. Kerro ensiksi hiukan susta. Sä oot tehnyt pitkän kansainvälisen uran nuoresta iästä huolimatta jo CFO:na, niin jengi saa vähän kiinni, että mistä näkökulmasta sä tuut kenttään. Jes, mä oon tehnyt noin parisenkymmentä vuotta erilaisia taloushallinnon ja rahoituksen työtehtäviä noin kymmenessä eri maassa. Mun työ on vienyt mua noin kymmeneen eri maahan tekemään töitä, ja sitten mä oon asunut neljässä eri maassa sitten tehnyt sieltä käsin sitten töitä. Työ on aina, oikeastaan niin kuin utelias luonne on aina vienyt ulkomaille ja sitten tekemään erilaisia töitä rahoitussektorilla ja taloushallinnon parissa. Ja nyt viimeisen vuoden verran sitten on ollut SaaS-founder kanssa, teknologia-founder, ja lähtenyt sitten laajentamaan sitä CFOn roolia sitten myöskin myynnin kehittämiseen, markkinoinnin kehittämiseen ja softan kehittämiseen. Ja Calculate.io on siitä erikoinen startuppi, voisi sanoa, että suomalaiseksi startupiksi, että olette heti kolmes maassa toimistossa. Teillä on Helsingissä tiimi, teillä on Ranskassa tiimi ja sitten teillä on vielä Kaliforniassa. Joo, kyllä. Me haluttiin suoraan laajentua kansainvälisille markkinoille osittain sen takia, koska meillä on kansainvälinen tiimi myöskin. Meillä on osa tiimistä on Ranskassa, mun co-founder Osama Abdelmokni on ranskalainen, hän asuu Pariisissa, ja sitten osittain mun niin kuin henkilökohtaisista syistä asutaan myöskin, meidän perhe asuu Kaliforniassa, eli me vietetään aikaa sitten siellä ja Helsingissä. Niin tähän sitten valikoitu oikeastaan kolme lokaatiota ja kolme erittäin kiinnostavaa startup-keskusta kanssa, koska Pariisi on ollut viimeiset 5 vuotta tosi up and coming startup-keskus, Helsinki myöskin pari viime vuotta, mutta tietty Piilaakso on ihan omassa luokassaan ja yhdistää niitä kulttuureita ja sitten siitä saa hyvän miksin aikaiseksi. Talousjohdettu kasvu niin oikeastaan niin näkee hyvin, kun lähdetään hakemaan vähänkin enemmän, oikeastaan niin bisneksestä riippumatta. On siis SaaS-bisnes, on niin kuin muu toistuvassa laskutukseen perustuva projektibisnes, niin poispäin, niin erityisesti nämä asiakkuuksiin liittyvät luvut, mutta myöskin yleensä talousluvut, kassavirtaennusteet, tämän tyyppistä on hirveän tärkeitä silloin, kun sitä kaasua painetaan enemmän ja ruvetaan ajamaan reunalla, käytetään resursseja tarkemmin hyödyksi, niin silloin meillä on äkkiä ne kassavarat investoitu johonkin. Ja siinä ei tarvitse paljon tulla hikkaa, kun ollaan äkkiä isossa ongelmissa verrattuna sitten varman päälle tekemiseen, jossa pelataan niin kuin isolla reserveillä ja isolla marginaaleilla, mutta silloin yleensä nopeudetkin on aika hitaita. Joo, kyllä. Kassanhallinta on ihan ykkösasia kasvuyritykselle, koska mikä tahansa yrityksen toiminnassa jollakin tavalla sitoo kassaa kanssa. On sitten, että palkkaat lisää myyntimiehiä, jotta saat kasvua aikaiseksi, tulee heti kiinteitä kuluja. Palkkaat lisää koodareita, vaikka laitat myynti- ja markkinointiin rahaa. Se sitoo yleensä etupainotteisesti rahaa. Sä poltat tosi paljon rahaa etukäteen ja sitten sun kasvuodotukset on tulevaisuudessa. Niin käytännössä mitä tahansa sä lupaat sun hallitukselle tai sijoittajille tai johdolle, kasvukäyrästä, sun pitää tehdä siitä eri skenaarioita, että riittääkö meidän kassassa rahaa, vai lupaanko mä tyhjää. Tässä kassanhallinta on ihan ykkösasia. Joo, jos taloushallinnon, niin kuin voisi sanoa, perinteisistä järjestelmistä, niin ne on niin sen verran pahasti peräpeiliin katsomista, että siellä tiedettiin, että missä oltiin 2-3 kuukautta sitten. Ehkä vähän lähempänä, mutta tavallaan sieltä jää niin kuin kokonaan se, mitä tapahtuu auton kohdalla, ja
tuulilasista eteenpäin katsottaessa, niin jää pois, että sieltä näkyy sit se niin kuin sama, mikä näkyy farmarin auton takaikkunasta, niin se on aika paljon kapeampi ja kauempana. Joo, se on ihan totta. Et silloin on niin kuin heikko ajaa Nürburgringin ympäri sieltä katsomalla taustapeilistä. Kyllä, se on ihan totta. Ja sitten sitä yleensä yritykset käyttää niin monta eri applikaatiota niiden toiminnan johtamiseen. On tilaushallinta softaa, on CRM softaa, on eri markkinointiplattoja käytössä, on kirjanpitosoftaa ynnä muuta. Niin se asiakasdata ja ne tärkeimmät datalähteet, mistä niitä mittareita voidaan lähteä sitten kehittämään ja laskemaan, niin niitä on vaan niin monta, että niiden yhdistäminen on yleensä tosi vaikeaa ja sitten tulee sellaista silppua. Niin sitten kasvumoottorin bensa vähän puuttuu kanssa, että sitten niin kuin lähdetään kiihdyttämään, mutta ei välttämättä tiedetä, että milloin ja miten kannattaisi tehdä, mistä se kasvupotentiaali voi sitten tulla kanssa, mistä kanavista, mistä keinoista ja sitten mikä se kassavaikutus sitten loppupeleissä on vaikka 2 kuukauden päästä, 10 kuukauden päästä, 2 vuoden päästä, että onko se tehnyt just nyt oikeita ratkaisuja, jotta sulla on rahaa kassassa 6 kuukauden päästä kanssa. Niin sen mallintaminen on todella tärkeää. Joo, siis jos tuot tätä, niin kuin, tavallaan ajatellaan, ei SaaS-bisnestä, vaan ajatellaan vaikkapa jotain konsulttibisnestä, tilitoimistoa, muuta sellaista, jolla on niin kohtuullisen suuret kiinteät kustannukset, ja sitten kuitenkin tuotantorajoitteena. Se, mikä meillä SaaSissa on ero, niin on se, että meillä on käytännössä niin kuin rajaton tuotantokapasiteetti, tai me saadaan sitä niin kuin lisäämällä pilviservereitä noin suurin piirtein hanasta, jolloin meillä ei niin kuin ole sitä, meidän ongelmat on niin kuin lähinnä sillä asiakashankinnan puolella, mutta sitten niin kuin tähän tulee tavallisissa yrityksissä mukaan myöskin se tuotannon pullonkaula, jos sulla on koodareita tai sulla on kirjanpitäjiä tai sulla on koneita tai tiloja, jotka niin kuin kykenee tiettyyn läpimenoon, niin se tuo vielä lisäaspektin siihen, mutta se tavallaan se on monimutkaisempaa ja sen takia usein ei osata katsoa sitä asiakashankinnan puolta riittävästi, koska se joudut lisää aina sen niin kuin yhden ihmisen lisää sinne. Kyllä. Se on pienessä organisaatiossa aina aika riskiveto, jossa palkkaat, nyt kun sulla on 5 työntekijää vaikka, ja sä palkkaat sen 6, niin sitten monesti siinä on sellaista pientä tyhjäkäyntiä, opettelua, sulla ei välttämättä ole tarpeeksi työtä sille uudelle henkilölle, ja sitten siinä voi tulla negatiivinen kassavaikutus jonkun aikaa vaikka, ja sitten se voi tuoda painetta sille ennen kuin sä palkkaat sen henkilön, niin sille olemassa olevat työntekijäkunnalle esimerkiksi, että niitä vedetään sitten piippuun liialla työmäärällä, ja alkaa tulla virheitä ja asiakaskatua ynnä muuta, niin se on pienessä organisaatiossa aina hyvin, hyvin haastavaa, milloin kannattaa palkata uusi ihminen. Onko kassassa tarpeeksi rahaa, että sä voit oikeasti kehittää ja kouluttaa vaikka 3 kuukautta ja otat sen huomioon siinä kasvuodotuksessa, ja milloin sä voit palkata sen 6 henkilön jälkeen vaikka 7 kanssa, että onko sulla rahaa sitten myöskin panostaa myynti- ja markkinointiin siihen asiakashankintaan, että sä pystyt tosi nopealla aikavälillä sitten saamaan niitä uusia asiakkaita sille uudelle työntekijälle. Siinä niin kassabufferi pitää jonkun verran siihen olla, ja hyvin systemaattinen asiakashankinta ja hyvin systemaattisen kasvukäyrän asettaminen kanssa. Mutta pienessä organisaatiossa on siinä mielessä helpompaa kanssa, koska niitä muuttoja on niin vähän kanssa, mutta siinä vaiheessa, kun mennään vaikka 100 henkilön organisaatioon ja sitten palkataan 10 henkilöä, yritetään löytää niillä vaikka 100 uutta asiakasta, ne myyntiprosessit pitää olla tosi hyvässä, niin kuin hyvässä kuosissa siinä, että siellä on koko aika hyvää rytmiä siihen myyntiin. Tästä me aletaan pääsee sinne niin kuin voisi sanoa, että niihin keskeisiin asioihin, jotka löytyy kuitenkin sieltä asiakashankinnan puolelta, että sen hallinta on oikeastaan melkein bisneksessä kuin bisneksessä hyvin avainroolissa sitten kaikkeen muuhun. Että se, mitä mä niin kuin liian usein näen niin kuin asenteena, niin on se, että talousihmiset katsoo, että no se top line, niin se on niin kuin annettu, että ainoa mihin vaikuttaa ne kustannukset. Käytännössä top line on kaikista eniten heiluva yleensä.
ja se on, siihen pystyy vaikuttamaan eniten, mutta tavallaan yrityksen sisällä äkkiä tulee sellainen niin kuin fiilis, että no me vaan optimoidaan kustannuksia. Joo, kyllä. Et mä oon itse huomannut sen, että suomalaiset firmat ei oikein halua lähteä myymään, vaikka niille tulee suoraa tarjouspyyntöä tai vastaavaa, että se niin kuin myyntiprosessit on kanssa sen myyjän takia aika pitkiä. Joo. Kanssa. Mä oon itse hoitanut nyt jonkun verran remonttiasioita kotona, niin 90 ei edes vastaa, jos mä lähetän tarjouspyynnön. Mulla olisi tällainen projekti. Joo. Niin sitten miten sitä voi niin odottaa kasvua tämän kaltaiselle yritykselle, jos ne ei halua sille, että valmista asiakasta ottaa vastaan kanssa. Niin myyntiprosessien ja markkinointiprosessien hanskaaminen pitäisi olla vähän paremmalla tasolla. Hyvin systemaattisesti hoitaa sitä asiakashankintaa ja sitten kasvaa sitten suunnitellun mukaisesti siinä. En nyt mä ehkä puhun vähän aiheesta ohi, mitä sä äsken tuossa sanoit esimerkkinä. Joo, siis me tullaan takaisin siihen olennaiseen, joka liittyy siihen niin kuin keskeisen kasvukoneiston, se, että sä pystyt hankkimaan kannattavasti uusia asiakkaita ja kuinka paljon sä joudut rahoittamaan sitä asiakkaan hankintaa, koska sen asiakashankintakustannuksen ja sen asiakkaan tuoton välillä on kuitenkin ajallinen Joo. aika. Ja jos se asiakas on hyvin kannattava, niin voi olla, että se tuottaa niin paljon rahaa, että sä voit maksaa sillä aina kahden asiakkaan hankinnan, niin se voi olla, että niin kuin parhaassa tapauksessa se rahoittaa itse itseään. Mutta silloinkin tullaan siihen kysymykseen, että jos se on niin kuin hyvin kannattava, niin kannattaisiko sitä kaasua painaa vielä kovempaa, jolloin tullaan niin kuin näihin jänniin tilanteisiin, kuten vaikka SaaSissa otetaan esimerkiksi Salesforce, jota analyytikot ihmetteli parikymmentä vuotta, että miksi se tekee tappio koko ajan. Tai Amazon, jota jengi ihmetteli niin kuin tolkuttoman kauan, että miksi se tekee tappio niin kuin 10 vuotta tai ylikin. No, nyt se ei enää tee tappio. Eli tavallaan se kasvu, kun sä teet se kasvu todella nopeasti, niin sä joudut koko ajan niin kuin yliinvestoimaan siihen asiakashankintaan. Ensi vuoden myyntiin sä joudut palkkaamaan ne kaverit tänä vuonna. Ja jos sä kasvat sen niin kuin vaikka tuplaten, niin sulla pitää olla tänä vuonna 2 kertaa enemmän myyjiä, kun sä tarvitset tämän vuoden liikevaihtoon. Ja sä joudut paneen mainontaan 2 kertaa enemmän tänä vuonna kuin mitä sä tarvitset tämän vuoden liikevaihto, jos tulee, että sulla niin kuin tavallaan myynnin ja markkinoinnin kulut on aivan ylisuuret siinä niin kuin tänä vuonna. Ja tässä tulee se ilmiö, että sun käytännössä, kun sä et voi aktivoida näitä, niin sä tulet näyttää ehkä vuositolkulla miinusta. Kyllä. Ja oikeastaan kukaan ulkopuolinen ei pysty sanomaan, että onko se business kannattavaa vai ei, koska näitä lukuja ei saa irrotettua enää tuloslaskelmasta. Joo, se on ihan totta, että ei välttämättä tiedetä, että miten kannattavaa se nykyinen liiketoiminta on versus sen uuden liiketoiminnan kehittäminen. Että se on ainakin ulkopuolisen silmistä vaikea hahmottaa, mutta toivottavasti se on siellä yrityksen sisällä ainakin selkeää, että miten niitä jaotellaan, minkälaiset tuotto-odotukset tulevaisuudessa on. Mä oon itse CFO:na huomannut, että se ei aina ole ihan niinkään, että yleensä jotakin dataa puuttuu, ei osata ehkä lukea sitä dataa, ja ne raportointiprosessit ei ole ihan ehkä kunnossa sitten, että miten erotellaan se nykyinen ja miten erotellaan se uusi. Mutta se uuden, sanotaan, että nykyisen bisneksen asiakashankinta kulujen seuranta pitäisi olla suhteellisen helppoa, koska sinulla pitäisi olla aika hyvät myynti- ja markkinointiprosessit siihen nykyisen rutiinin ylläpitämiseen. Ja sieltä varmasti saa kasvua ajettua kanssa sisään. Mutta miten niitä niin kuin käytännössä pitäisi laskea, niin ihan kuukausitasolla pitäisi mun mielestä selvittää, että mitkä ne uuden asiakkaan hankintakustannukset on ja miten pitkät ne myyntisyklit yleensä on. Että kestääkö siinä 3 kuukautta vaikka, että saadaan uusi asiakas sainaamaan sopimuksen ja keskimäärin käytetään 5000 euroa tai 4000 euroa siihen mennessä, mikä lähtee kassasta ulos, mutta siinä vaiheessa asiakas ei ole maksanut yhtään mitään. Ja mitä sitten tapahtuu siitä, kun asiakas sainaa, niin siitä eteenpäin sanotaan, että onko se elinkaari vaikka nytten
3 vuotta oletettu elinkaari ja mikä se elinkaarituotto on ja milloin se kassa tulee myöskin sisään ja milloin se liikevaihto tulee sisään. Ja silloin kun vertaa sit sitä elinkaarituottoa ja sitä asiakashankintakustannuksia ja katsoo miten pitkiä ne molemmat putket on ja pystyy optimoimaan sitten kassan, että saa mahdollisimman paljon kassaa sisään etukäteen, niin silloin pystyy sit selvittämään, että onko se oikea hetki painaa sitä kaasua siihen asiakashankintaan. Koska jos se suhde on negatiivinen, jos kassa on negatiivinen sen asiakashankinnan osalta vaikka ensimmäisen vuoden verran, niin sun pitää jollakin tavalla sit myöskin rahoittaa sitä kasvua. Ja sitten vuoden päästä se asiakassuhde alkaa tuottaa voittoa esimerkiksi. Mutta jos sä saat tehtyä sitä huomattavasti lyhyemmän vaikka ennakkomaksulla, niin silloin sä voit painaa kaasua per heti. Sä voit rahoittaa sillä ennakkomaksulla heti uuden asiakkaan hankkimisen, palkata uusia myyntimiehiä, laittaa lisää panoksia markkinointiin esimerkiksi, järjestää lisää tilaisuuksia, mennä uusille messuille ja vastaavaa. Mutta sen kassan optimointi on siinäkin mielessä tosi tärkeää, koska se määrittää sun kasvukäyrän tosi pitkälti. Et jos sun kassassa ei ole rahaa kasvamiseen, kasvun mahdollistamiseen, niin silloin sä jumitut aika pieneen kasvuun loppupeleissä. Ja bufferi on tärkeää. Jos ajattelee niin teoreettisesti, niin se on tavallaan 3 olennaista asiaa. Yksi on tämä asiakkuuden arvo, customer lifetime value. Eli kuinka paljon katetta me tullaan siitä asiakkaasta tekemään niin kuin sen elinkaaren aikana. Ja luonnollisesti, jos tarkkoja ollaan, niin sehän on diskontattu tähän hetkeen. Eli ne 10 vuoden kuluttua tulevat tuotot on pienemmin huomioitu kuin ne, mitkä me saadaan niin kuin ekana vuonna. Teoriassa helppoa, käytännössä hiukan haasteellisempaa. Sitten seuraava asia tässä on tämä asiakashankintakustannus, tai voisi sanoa, että myyntikustannus. Sitten me saadaan liidi. Toista laskee asiakashankintakustannukseen kaikki asiakashankintakustannukset. Mä ehkä mieluummin jakasin liidin hankintakustannuksen ulos sieltä, joka on niin kuin oma elementtinsä. Ja sitten se, että kuinka paljon meillä maksaa sen niin kuin asiakkaan saaminen sisään, eli paljonko myyntityötä ja markkinointityötä me joudutaan tekemään, että me saadaan liidistä asiakas. Ja sitten taas liidikustannus on sen takia ehkä erikseen, että siihen sisältyy usein maksettua mainontaa, ja se on niin kuin helpompi katsoa niitä erillisenä kuin upottaa ne sinne samaan kasaan. Mutta että asiakashankintakustannus on sinänsä aika helppo teoriassa laskea, otetaan kaikki myynnin ja markkinoinnin kulut ja jaetaan ne saadulla asiakkaiden määrällä, nimenomaan saadulla asiakkaiden määrällä. Mutta sitä ei voi laskea per asiakas, koska monet tekee sen virhe, että ne laskee, että hei, että me käytettiin tuon yritys X:n hankkimiseen niin ja niin paljon aikaa ja se kesti 18 kuukautta ja me käytiin niin ja niin monta kertaa syömässä, käytiin lätkämatsissa ja you name it. Mutta ei sä silleen voi tehdä, koska siitä jää kaikki ne hävityt keissit, niihin käytetyt panokset huomiotta. Ne pitäisi syvittää siihen mukaan myöskin. Kyllä. Kyllä mä mielellään lähtisin kuitenkin seuraamaan myöskin niin kuin myyntimiesten ajankäyttöä per asiakas, koska asiakkaat on monesti useammassa kategoriassa, vaikka pienet asiakkaat ja isot asiakkaat ja eri tuotekategorioiden välissä, niin sitten näkee myöskin, että miten myyntihenkilöstö käyttää aikaa eri asiakas- tai prospektiryhmien kanssa keskusteluun ja sitten samalla tavalla pyrkii jaottelemaan sitten ne esimerkiksi digimarkkinointikustannukset niiden samojen kategorioiden välillä, niin sitten me tiedetään, että mitkä esimerkiksi tiettyjen kategorioiden hit rateit on, asiakashankintakustannukset, käytetty työmäärä, ja sitten pystytään sitä vertaamaan sinne niiden samojen ryhmien väliseen kassavirtaennusteisiin ja lifetime value-ennusteisiin. Myöskin ne katsoo, että kohtaako ne niin kuin järkevästi. Käytetäänkö me niin kuin ihan liian pienien asiakkaiden hankkimiseen niin kuin nelinkertainen aika vaikka, tai nelinkertainen kustannus siihen, mitä me vaikka isompien asiakkaiden osalta tehdään, mitkä tuottaa paljon paremmin. Pitäisikö meidän vaan suoraan niin kuin unohtaa ne pienet asiakkaat, keskittyy isoihin ja sitten saada vaan enemmän katetta sillä sitten aikaiseksi, mutta ehkä pienempi liikevaihto kanssa. Ne on niitä asioita, mitä pitää hyvin tarkkaan mun mielestä seurata, ja se data-analytiikan keino on, että sitä pystyy tekemään. Pitää vaan se kaikki data yhdistää sisään ja valikoida sitten ne tärkeimmät kategoriat, tärkeimmät mittarit, mitä seurataan kanssa.
Joo, siis tämähän äkkiä hurja vaikeita, kun rupeaa tulemaan niitä varianssia, varsinkin pienessä yrityksessä, niin kuin yksi suurimpi ongelma, mitä mä näen, niin on se, että voisi sanoa, että uusaskas hankinnassa on liian montaa erityyppistä hintapistettä samaan aikaan. Käytännössä joka hintapisteessä on erilainen myyntiprosessi, jolloin niihin menee eri määrä työtä, ne on keskimäärinkin. Niihin tuottuista liideistä kannattaa maksaa eri summia, koska niiden lifetime-välit on eri. Niin tässä tullaan niin kuin äkkiä siihen, että sä niin kuin ajat niitä keskiarvoilla, jolloin niin kuin osa sun asiakkaista on erittäin kannattavia, mutta sä saat niitä aivan liian vähän, koska sä paat aivan liian vähän efforttia siihen. Ja sitten toisaalta niin kuin suuri osa sun asiakkaista on kannattamattomia, ja sä yliinvestoit niihin, ja sen takia sä et oikeastaan pääse kasvukäyrälle. Et jos on esimerkiksi kuunneltu podcastissa aikaisemmin, jolla on Midaxon keissi, mä laitan siihen linkin tuonne descriptioniin, niin heillä esimerkiksi siinä vaiheessa, kun se löysi sen niin kuin yhden hintaluokan ja pystyi keskittymään hetken aikaa siihen, niin he pystyivät laskemaan sen myyntiprosessin kaikki vaiheet, konversiovaiheet läpi, ja he saivat luvun, että heidän kannattaa maksaa näin ja näin paljon jokaisesta liidistä, jolloin he hyppäs siitä niin kuin muutamasta sadasta tonnista niin kuin äkkiä muutamaan miljoonaan liikevaihdossa, pystyi käyttämään miljoonan vuodessa mainontaan, koska he pystyvät perustelemaan sen miljoonan, josta on, mä laitan euron LinkedIn, niin mä saan kaksi takaisin, hei, tämä on todella järkevää, mutta kun sulla on eri hintapisteet, niin sä et enää tiedä, että onko se kannattavaa vai ei. Joo, juurikin. Näin datalla pitää mun mielestä johtaa kasvuyritystä taskulaskemella datalla, että muuten sitten ei tule järkevää kasvua aikaiseksi. Tai sitten jos tulee kasvua, niin sitten huomataan vaan, että no kassassa ei ole rahaa siinä, ja sitten firmalle ei ole mitään järkeä siinä tilanteessa. Markkinointibudjetilla yleensä ei ole mitään maksimia. Mä muistaakseni sulta sen joskus kuullut aikaisemmista podcasteista, ja mun mielestä se pitää tosi hyvin paikkansa, että yleensä markkinointibudjetit on minimiä, ne myyntibudjetit on minimiä, mutta sitten jos saadaan heti kasvua aikaiseksi, ja kassaan tulee tarpeeksi rahaa per heti myöskin sisään, niin sitten pystytään niin kuin heti panostamaan markkinointiin, heti panostamaan lisämyyntiin, ja sitten se toivottavasti kertaantuu siitä sitten se kassan kautta ja sitten myynnin kautta myöskin. Mutta miten monet yritykset tekee vähän niin kuin liian niin kuin kiinteästi katsoen, että laitetaan nyt tälle vuodelle myyntibudjetti ja sitten markkinointibudjetti, ja sitten se on siinä. Se tarkoittaa, että he eivät ole pystynyt purkamaan sitä matikkaa siinä takana, joo, jolloin he joutuivat lähteä siitä, että meidän markkinointibudjetti on X% tai 0,X% liikevaihdosta, ja me nyt vaan tehdään kaikenlaista. Ja usein se on niin kuin, se ei ole, markkinointi ei ole vastuussa tuloksista. Joo. Ja myynti touhuu vähän kaikkea asiakashankinnan ja asiakkuuden hoidon ja kaiken välillä. Ja mä oon ollut useissa myyntijohdon keskusteluissa, useissa jopa hallitustason keskusteluissa, jossa puhutaan vain myyntikeisseistä. Ei itse asiassa puhuta siitä myynnin niin kuin taloudellisesta järkevyydestä ollenkaan, ei johdeta sitä niin kuin ylhäältä päin lainkaan. Musta niin kuin erityisesti kun on vaan ollut jollekin hallitustasolle, niin ne on niin kuin lähestulkoon naurettavaa, joo, silloin, että ruvetaan miettimään sitä, että mikä meidän taktiikka tämän asiakkaan saamisessa on. Ja sen sijaan, että me miettisimme, miten me tehdään tästä sellainen niin kuin kasvukone, että miten me viikataan, kuinka paljon meillä on varaa panostaa, pitäisikö meidän vaihtaa taktiikkaa, ja sitten niin kuin äkkiä noissa käykin sen hetken kuluttua huomata, että ei hitto, tässä on mitään järkeä, meidän pitää vaihtaa sitten niin kuin johonkin toiseen, mutta ajetaan niin kuin turhan pitkään päätä, lyödään päätä seinään kannattamattoman myynnin kanssa. Kyllä. Toki niin kuin myynti- ja markkinointiprosessit on hyvin erilaisia. Esimerkiksi sellaisille bisneksille, jotka on ihan puhtaasti transaktiopohjaisia bisneksiä, sun pitää monesti voittaa se asiakas uudelleen ja uudelleen. Asiakas tulee ostamaan sulta jotain yksittäistä asiaa uudelleen. Ja sitten on esimerkiksi projektibisnes, missä se on monesti hyvin myyntipainotteista, ja sitten ne projektit on tietyn mittaisia. Projekti loppuu, niin silloin loppuu myöskin se kassavirta ja liikevaihto. Sun pitää olla koko aika myyntiprosesseja käynnissä, tilauskantaa, jotta sä pystyt käyttää sen kapasiteetin kuntoon tai täysillä. Ja sitten on tällaiset recurring mallit, esimerkiksi kun tilitoimistot, vaikka SaaS-business, vaikka joku kahvitilaus, Slurp-niminen firma toimittaa kahvia,
kuntosalit esimerkiksi, ja niissä monesti se asiakassuhteen tai elinkaaren pituus on aika pitkä. Kanssa tilitoimistojen keskimääräinen asiakaspituus taitaa olla jossain niin kuin 5 vuoden tienoilla esimerkiksi. Kuntosaleilla se voi olla vuoden mittainen, niin silloin pystyy jo paljon paremmin mallintamaan sitä kasvukäyrää kanssa, kun sä tiedät, että sä voit tietyllä tavalla lukita sen asiakkuuden tietyn mittaiseksi vähintään, ja se keskimäärin vaikka kestää sen 3 vuotta, ja sit sä voit ottaa sitten tietyn verran niin kuin etupainotteisesti hankintakustannuksia, kun sä tiedät, että se asiakas tulee kattamaan ne. Se on vaan sit sen kassan hallintaa sen elinkaaren aikana sieltä niin kuin asiakashankintakustannuksen alkulähteeltä sinne asiakkaan elinkaaren loppuun saakka. Et se on siinä mielessä niin kuin aika ennustettavaa kanssa. Mutta sitten se kassan hallinta, että missä vaiheessa kassa tulee sisään, niin se on sitten sopimustekninen asia mielellään mahdollisimman aikaisin, koska sitten se pystyy panostamaan siihen kasvuun heti. Mä oon tehnyt aika paljon projektibisneksille kanssa kassaennusteita ja kassan hallintaa, mutta siellä tulee taas sitten, että sinun pitää ensiksi olla se myyntiraportointi kunnossa, tilauskannan hallitseminen kunnossa, myyntimieheen tarpeeksi, sinulla on koko aika liidejä, ja sen jälkeen sitten tulee se kassan hallinta, koska jos sä et tee tällä hetkellä mitään myyntityötä projektibisneksessä, niin riippuen siitä kauan sun projektit keskimäärin kestää, vaikka sanotaan 6 kuukautta, niin 6 kuukauden jälkeen sulla ei ole yhtään kassavirtaa eikä yhtään liikevaihtoa kanssa. Niin se on ensinnäkin niin kuin myynnin prosessin hallintaa, sen jälkeen kassan hallinta kanssa. Ohjelmistokonsultoinnissa tuossa on erityinen haaste, tulee sitten usein niiden hankkeiden kestot on jossain määrin hallitsemattomia. Helpoin myynti tulee sen lopussa, kun asiakas tilaa vielä lisät duuneja. Ja sä et halua lopettaa sitä, ottaa niitä niin kuin jengi liian aikaisin siitä resurssointia pois. Sä et oikeastaan tiedä, että myyt sen, niin kuin pitkään seudut myymään ei oota ja missä vaiheessa sulla on jotain taas myytävää. Ja tämähän niin kuin projektibisneksessä usein tuo sen heiluvuuden siihen, että sä et tuotantosyistä niin sä et pysty myymään, kun sulla on kapasiteetti käytössä ennen kuin johonkin tulevaisuuteen ja asiakas ei välttämättä halua tehdä kauppaa niin kuin jonnekin hyvin pitkälle tulevaisuuteen liittyvässä päätöstä, vaan se siirtää sitä päätöstä myöhäisemmäksi ja sitten voi tulla jotain niin kuin häiriöä. Eli tässä tulee niin kuin softabisneksessä äkkiä, tullaan siihen niin kuin heiluvaan. Et juostaan helvetisti ja sitten ei juosta taas hetken aikaa ollenkaan. Sitten on kauhean kiire myydä ja sitten taas sen jälkeen niin kuin taas myyjille ei ole ollenkaan kiire, kun ei voi mitään myydä. Joo. Kyllä. Sama liittyy niin kuin monen konsulttibisnekseen ja varsinkin pienempiin konsulttifirmoihin. Jokainen konsulttibisnessä pyörittävä yrittäjä tietää sen, että siinä niin kuin välillä juostaan myynnissä äärettömästi ja välillä taas tuotannossa ja koskaan ei ole niin kuin semmoinen hyvä keskitie. Joo, tilintarkastuksessa on ihan sama asia, että on niin kuin 200% kapasiteetti 4 kuukauden ajan ja sitten ei periaatteessa mitään sen jälkeen tai jotain pientä silppua sitten. Ja se tuo kyllä haasteita siihen resurssointiin, mutta sen takia monesti tuollaiset asiantuntijatyöt on ehkä vähän liian kalliita kanssa tuntihinnaltaan, koska ne tietää, että ne ei pysty myymään sitä 100% kapasiteettia koko vuoden, vaan siihen monesti mennään niin kuin 110% sitä 20% tietyn aikaan, sitten se tippuu siitä. Ja sitten niitä projekteja on monesti vaikea ketjuttaa sitten kanssa. Yksi loppuu, niin toisen pitäisi alkaa per heti. Mutta sitten ehkä se mikä pitäisi alkaa, niin ne ei pysty odottamaan vaikka 2 kuukautta, jotta ne aikaisemman projektin työntekijät pääsisi palvelemaan niitä jonkun toisen kanssa. Niin sitten se on sellaista loputonta myyntisykliä siinäkin ja resurssien hallintaa, ajanhallintaa käytännössä, mikä yleensä tarkoittaa sitä, että siellä on tyhjäkäyntiä aika paljon kanssa. Joo, ja siis tullaan usein siihen, että se niin kuin pienemmissä, isommissakin firmoissa, tai isommissa firmoissa usein kaupatkin on isompia ja asiakkuudet on pidempiä, ne on ehkä jossain määrin helpompia hallita. Siinä suhteessa pienemmissä, niin se myynnin tekemisen taso ei ole sillä tasolla, sieltä niin kuin usein puuttuu markkinointi kokonaan, eli tavallaan toimitusjohtaja herää myyntiin siinä kohtaa, kun rupeaa näyttää, että niin kuin työt rupeaa loppumaan. Ja sitten on niin kuin hirveä kiire äkkiä juosta jotain sinne kasaan. Sitten ollaan taas siinä, että ollaan niin kuin myymässä ei oota.
sen sijaan, että siellä olisi niin kuin jatkuva tavallaan markkinointimylly pitämässä jengi lämpimänä ja lähellä ostopäätöstä ja sitten niin kuin enemmänkin lähdetään niin kuin closeaamaan siinä vaiheessa, kun rupeaa näkemään, että tilauskanta rupeaa heikkenemään, niin saataisiin lyhennettyä huomattavasti se gappia, mutta usein se on sitä, että konsultti myy, tekee kylmäsoittoja välillä ja on toimituksessa osan aikaa. Et siis tavallaan niin kun sä oot sekä tuotannollinen että myynnillinen elementti ja sulla on niin kun koko ajan se systematiikka ja on pielessä. Kyllä. Ehkä tuossa olisi hyvä liikeidea palvella konsulttifirmaa ja tilitoimisto, että tarjoaa niille joustavia resurssointiratkaisuja siihen kiireen hallintaan ja tarjota niille jotain myyntityökaluja kanssa. Mm. Ehkäpä. Jollekin muulle ehkä, mutta mulle ei ehkä aika riitä tällä hetkellä. Me ollaan nyt puhuttu tuosta asiakashankintakulun tärkeydestä. Ja mä katsoisin tässä sellaisen pointin, mikä mä väitän, että monille keskeisiä ongelmia, että ei päässä sille kasvupolulle tai ollaan niin kuin jämähdytty tiettyyn tilanteeseen, niin tulee just siitä, että sen niin kuin myynti, markkinointi, kasvukoneisto, millä nimellä sitä haluaa käyttääkin, niin siinä ei löydetä sitä segmenttiä, josta meidän kannattaisi asiakkaita hankkia. Joko meidän myyntimalli on keskimäärin liian kallis, monella se on liian kallis, tarkoittaa, että siellä on liian kalliit kaverit tekemässä liian tehottomilla välineillä, liian huonoilla prosesseilla hommaa, eli se toimitusjohtaja kallein resurssi, mutta hän on aina, jonka palkka joustaa, niin lähtee tekemään niin kuin kylmäsoittoja, buukkaa tapaamisia tilanteessa, jossa sillä pitäisi olla jo niin kuin olemassa oleva pipeline, eikä niin, että se joutuu lähteä niin kuin hakemaan kylmää liidiä. Samaten ei ole niin kuin oikein ymmärrystä siitä, että missä sitä kauppaa pitäisi hakea, kun tulee aina kiire päälle ja silloin äkkiä hankitaan liian hankitaan uusia asiakkaita, jotka ostavat keskimäärin kuitenkin pienempiä alkuostoja. On vaikea saada sitä niin kuin perusteltua sitä uusia asiakashankintaa. Eletään kuitenkin niillä vanhoilla asiakkailla, mutta tekee saada kasvatettua, kun aina hankitaan uusia asiakkaita, saadaan semmoisia, joista perälauta vuotaa liian nopeasti ja ei saada niin kuin tavallaan kannattavaksi sitä hommaa. Kyllä. Mä käytän itse aika paljon teknologiaratkaisuja uusi asiakashankintaan. Ja sen mä törmäsin ihan viime aikoina sellaiseen softaan kuin Vainu. En tiedä, onko sellainen tuttu. Niin se automatisoi myyntiprosesseja tosi paljon. Jokin LinkedIn, esimerkiksi Sales Navigator, on ollut myyntiin tosi hyvä ratkaisu. Ja sitten erilaiset, vähän riippuu siitä asiakaskunnasta, mutta meidän asiakkaista on hyvin pitkälti noin startup-yrityksiä, alustayrityksiä. Niiden tiedot löytyy Crunchbaseista esimerkiksi, niin yhdistämällä niitä lähteitä sä löydät sen tosi hyvin, sen sun sweet spotin, target-asiakasryhmän erilaisilla filtereillä, niiden asiakkaiden koolla, niiden lokaatiolla, työntekijämäärällä, esimerkiksi niiden tech stackillä, niiden uutisilla, vaikka jos on jotain rahoituskierroksia tapahtunut, uusia teknologioita otettu käyttöön, niin riippuu siitä, että mikä se tärkeä triggeri just sun bisnekselle on, että missä vaiheessa asiakas on valmis ostamaan jotain uutta, niin sun pitäisi periaatteessa olla niin kuin oikeaan aikaan oikeassa paikassa ja tarjota sille oikealle asiakkaalle tai prospektille että sun tuotetta, niin jokaisen firman mun mielestä pitäisi noita samoja asioita miettiä kanssa, minkälaisia asioita ne, mitkä ne triggerit on ja mikä se sweet spot sitten on. Meidän tapauksessa esimerkiksi, mä voin hyvin avoimesti puhua siitä, meidän ideaali asiakasryhmä on PK-SaaS-firma, joka vaihtaa alle 10 miljoonaa vuodessa. Esimerkiksi maailmanlaajuiset markkinat, se voi olla missä tahansa, mutta koska me tehdään data-analytiikkatuotetta, niin meidän integraatiota on vielä ihan kaikkiin softiin, niin meidän pitää tietyllä tavalla mennä se asiakkaan käyttämä teknologia edellä, niin se tech stack on meille esimerkiksi tärkeä. Ja sitten, että jos heillä on jo luultavasti CFO ja data-analytiikka ja controller palkattuna, niin he on luultavasti tehnyt jo kaikki in-house valmiina, niin ne välttämättä tarvii meidän kaltaista palvelua. Niin sitten kun käyttää näitä kriteereitä, löytää niistä tietokannoista SaaS-firmat, jotka vaihtaa alle 10 miljoonaa, niillä ei välttämättä ole sitä kolmen hengen taloustiimiä
ja ne on saanut jonkun verran rahoitusta, että niillä on varaa ostaa meidän kaltaista tuotetta, niin se ryhmä, se se lista ei ole sit niin massiivinen. Mm. Ja sitten jos tämä LinkedInistä pystyy hyvin helposti ottaa sitten yhteyttä esimerkiksi niiden firmojen toimitusjohtajan hallitukseen, esimerkiksi vaikka sijoittajiin kanssa. Oletteko te miettineet tällaista ratkaisua, voiko me tulla juttelemaan vähäksi aikaa? Niin jos saat siinä niin kuin oikeassa ajassa, oikeaan aikaan keskustelemassa oikean ihmisen kanssa, niin se myyntityö on silloin paljon helpompaa kanssa. Mutta siinä pitää tunnistaa vaan, että kuka ja milloin ja missä kanssa. Jos sitä ei ole tiedossa, niin sitten sit tulee aika helposti sellaista hakuammuntaa. Toki niin kuin Elisa ja Telia voi tehdä hakuammuntaa, koska kaikki tarvitsee niiden tuotteita, mutta usein yritykset ei ole siinä tilanteessa. Niiden pitää hyvin tarkkaan tietää, että ketkä niiden asiakkaat on ja milloin ne haluaa ostaa kanssa. Jos ensimmäinen asia, sulla on riittävän kapea niche, jossa sä voit olla paras. Niille ostajille sä voit olla tietyssä tilanteessa paras. Vaikka sä et olisikaan paras tuote markkinoilla, niin sä löydät sen nichen, jolle sä oot paras. Ne tykkää juuri sun värisestä tuotteesta, juuri sun tyyppistä ominaisuuksista, jolloin sä voit, sä oot relevantti niille huomattavan paljon pienemmällä tarjoamalla. Pääset siellä nichessä kasvamaan, sen jälkeen sä voit laajentua muihin nicheihin. Mutta me tehdään täällä Suomessa, kun meillä on pieni markkina, niin me tehdään liian usein se virhe, että meidän tuote on vähän kaikkea kaikelle. Se myyntipuhe ei oikein niin kuin markkinointimielessä optimoidu. Sä et voi rakentaa siihen oikeastaan niin kuin markkinointipohjaista funnelia, jossa myynti olisi vain kevyessä roolissa, vaan se joudut käyttämään niin kuin, tekemään sitä myyntityötä erilaisilla pitseillä vähän eri niin kuin puolelle, hyvin erilaisilla hintalapuilla, jolloin sä et niin kuin taaskaan pysty löytämään sille oikein sitä niin kuin selkeätä, voisi sanoa, sä et ymmärrä niitä konversioita, kun sä et ymmärrä, mitä vaiheita siinä keskimäärin on. Sä et ymmärrä sitä asiakashankintakulua kuin vaan keskimäärin sun kannasta, jolloin sulla ei ole yhtä tiettyä asiakkuuden arvoa tai kapeata rangea, johon ne tulee, jolloin sä pystyt laskemaan, että paljon sulla on varaa maksaa asiakashankinnasta ja niin poispäin. Niin poispäin, jolloin sä välttämättä niin kuin tosiasiassa oikeastaan pääse kasvupolulle, kun sä huseavat kaikissa. Mutta se, mikä tässä on minusta tärkeää ymmärtää, niin vaikka toi tuntuu strategiselta valinnalta, niin se ei välttämättä ole mitään muuta kuin tavallaan market entry -strategia. Että valitaan se nurkka, mistä lähdetään hakemaan sitä kasvua. Ja se ei välttämättä tarkoita sitä, että tuotetta täytyisi kaventaa. Et founderit usein haluaa, jos niillä on joku liikeidea tai innovaatio tai teknologia, niin niin kuin niiltä kysyy, että mihin tämä soveltuu, niin se soveltuu kaikkeen. No. Niin se on ihan ok. Sitä valintaa ei tarvitse muuttaa. Kysymys on vaan siitä, että Facebook lähti Harvardin opiskelijoista liikkeelle, ei siitä, että se on kaikkea kaikelle. Saat sieltä sen niin kuin hyvän traction, niin sitten voit listata siihen sen seuraavan hintaryhmän tai seuraavan segmentin ja seuraavan ja seuraavan. Kyllä, ja sitten tavoittelee eri asiakasryhmiä hyvin niin spesifillä viestillä, vaikka niin sä ajattelet, että sun tuote palvelee vähän kaikkea, tekee kaikkea kaikille, mutta sitten se viesti ei välttämättä mene niin hyvin läpi sitten niille ostajille. Mm. Et sun pitää kuitenkin niin ratkoa niiden ongelmia, ehkä sä otat siitä sun tuotteesta vaan sen niin 5 tai 10%, mikä ratkoo just sen ongelmaa, että se viesti edellä sit sille asiakkaalle, koska niillä ei välttämättä ole just sillä hetkellä muuta kuin se yksi ongelma ratkaistavana. Mm. Ja sitten ehkä sitten myöhemmin ne haluaa ostaa ne 95% muutakin kanssa ja maksaa siitä sitten vähän enemmän, mutta sehän on tietty niin upsellingin kannalta niin tosi hyvä juttu, että saat jollakin niin pienellä ratkaisulla sitten se asiakkaan lukittua sisään. Jos ajattelee Calculate ja ajattelee teidän strategiaa, siis teidän tuotehan on niin kuin tavallaan eri alustat tai eri SaaS-yrityksellä, niin talousdata on monenlaisissa järjestelmissä. Sulla on perinteisessä taloushallinnossa osa, jotka sä ehkä laskutat manuaalisesti, sitten sulla on niin kuin lottokorttimaksut jossakin, sitten sulla on niin kuin asiakkuuden elinkaaritiedot löytyy luultavasti sun omasta softasta, ja sitten sulla on sitä ja sitten sulla on tätä, ja sulla on palkkakuluja ja vaikka mitä, niin eikö niin perusidea on se, että sä saat yhdistettyä ne niin kuin yhteen vehkeeseen sen sijaan, että se founderi hakkaa niin kuin illat niin kuin pääksyystä Exceliin, tekee yhden niin kuin radikaalin laskuvirheen yhdessä kohtaa ja tuhoaa bisneksensä vahingossa, mitä on kyllä tapahtunut useammankin kerran.
Kyllä. Kerran, kun sä teet sitä niin kuin kaavamallia ja sä teet sen yhden niin kuin logiikkavirheen siellä aamujen tunteina, niin ja sitten teet hallituksessa päätöksen siellä perusteella, niin ouch. Joo, kyllä. Meidän logiikka on se, että meillä on integraatiot kirjanpitojärjestelmiin, CRM-järjestelmiin, eri markkinointiplattoihin, niin kuin Facebookiin ja Googleen esimerkiksi, App Storeihin ja sitten näihin tilaushallintamaksuliikentejärjestelmiin, niin kuin vaikka Stripeen ja sitten PayPalin, niin sieltä me ladataan ne kaikki tärkeimmät datat, joilla on jotain talousmerkitystä, ja sitten lasketaan eri tunnuslukuja, yhdistellään dataa, koska sun asiakasdata voi olla eri muodossa vaikka 10 eri järjestelmässä, niin sulle ei välttämättä ole mitään niin kuin kokonaiskuvaa sun asiakkaan elinkaaresta esimerkiksi. Ja myöskään ei välttämättä ole niin kuin kannattavuuden näkökulmasta mitään hyvää kuvaa siitä, että paljon käytetään aikaa ja rahaa asiakkaan palvelemiseen vaikka sen elinkaaren aikana ja paljon se asiakas tuottaa, mikä se lifetime value on. Niin sitten kun yhdistää esimerkiksi asiakaspalvelun käyttämät tunnit ja sen kulun siihen asiakkaan maksamaan kuukausihintaan ja lifetime valuesin, niin silloin pystytään hyvin pitkälti selvittämään, miten kannattava se asiakas on, kannattaisiko siitä päästä eroon vai kannattaisiko sille myydä enemmän palveluita. Ja sitten laittaa se kaikki niin kuin vaikka feedback data, helpdeskin ticketit samaan näkymään, jotta sä pystyt vaikka niin kuin asiakaspalveluhenkilönä tai vaikka COO:na tai toimitusjohtajana, kun sä soitat asiakkaalle, niin sä näet kaikki sen asiakkaan tapahtumat yhdessä näkymässä esimerkiksi. Niin se on yksi meidän ajatuksia, mitä me ollaan nyt seuraavan kuukauden aikana rakentamassa. Niin sä näet vaikka NPS-luvun, lifetime valueen, ticketit ja kannattavuuden samassa näkymässä. Et saat kaiken sen datan yhdisteltyä, mutta myöskin niin kuin hyvin niin kuin laajemmalti niin kuin taloushallinnon näkökulmasta sun pitää saada se sales funnel, niin kuin markkinointianalytiikka, myyntianalytiikka, yhdistettyä liikevaihtoon, kassavirtaan ja siihen lifetime valueen. Tämä kuulostaa niin kuin vaikealta konseptilta, mutta mä puhun lähinnä vaan niin kuin asiakkaan elinkaaresta. Joo. Että onko se firman kokonaisputki, onko se kannattava, tehdäänkö me oikeita asioita ylipäätänsä asiakashankinnassa ja saadaanko me se raha oikeaan aikaan tilille, että mahdollistetaan se kasvu, mutta myöskin niin kuin yksittäisen asiakkaan näkökulmasta, että kannattaako meidän palvella tätä asiakasta, onko se meille kannattava asiakas, niin sen selvittäminen on tosi tärkeää. Ja sitten kun sulla on se kaikki tieto kasassa, jos on kassaennusteet tehtynä, sulla on tulosennusteet tehtynä, sulla on SaaS-metriikka tehtynä, tällä hetkellä me tehdään SaaS-firmoille töitä, mutta myöhemmin me spinnataan saman mallin sit markkinapaikoille ja e-commerce-firmoille. Kun sulla on ne kaikki tiedot kasassa, niin silloin sä hyvin helposti pystyt raportoimaan ne tiedot sun johdolle, hallitukselle ja sijoittajille kanssa kun napin painalluksella. Et sun ei tarvitse lähteä niitä tietoja niin kuin hakemaan 5 eri järjestelmästä, syöttää käsin johonkin ja sitten lähettää niitä eteenpäin. Se on niin kuin ihan tuhottoman aikaa vievää. Tuhottoman aikaa vievää, kun se usein jää founderiin itseensä tehtäväksi tuossa koko luokassa. Joo. Ja sitten otetaan se, että kun se founderilla on niin kuin miljoona muutakin asiaa, niin, ja hänen pitäisi sen datan perusteella tehdä kuitenkin ne päätökset, vaikka ne ehkä virallisesti hallituksessa tehdään, niin ainakin siitä ei tuolla niin kuin selkeä näkemys. Niin kyllä se vaan niin kuin, se fokus on silloin väärässä paikassa, sitä tehdään niin kuin Excel-harjoituksena, eikä siinä, että tulkittaisiin niitä raportteja, vaan että käytetään siihen, että yritetään saada raportteja aikaiseksi. Sitten sieltä puuttuu äkkiä niin kuin tarkistusmekanismit ja tulee vähän lasku. Kaavavirheitä, yksi solu jää puuttumaan ja, tai Joo. jotain, ja sitten sen perusteella tehdään niin kuin pivottipäätös esimerkiksi. Kyllä, se on tärkeitä laskelmia. Sen takia me ollaan tehty se malli niin helpoksi, että jokainen fiksu founder voi olla firman CFO kanssa. Että sä voit olla data-analytikko, sä voit olla CFO, ja sitten sä voit olla siinä omassa roolissa, oot sä sitten toimitusjohtaja, COO, markkinointijohtaja, niin sä voit kuitenkin tehdä niin kuin 100% niin sitten sun omaa duunia ja sitten saada kaikki tärkeimmät talousluvut periaatteessa napin painalluksella. Pienellä twiikkauksella sä näet heti, että miten sun kassa käyttäytyy tällä kasvukäyrällä 3 kuukauden päästä, 6 kuukauden päästä ja näin päin pois. Et sulle ei tarvitse olla sitä niin kuin CFOn teknistä taustaa ja data-analyytiikon teknisiä taitoja, jotta sä saat sen kaiken kasaan niin kuin samassa järjestelmässä. Helppolukuisen
tavan kautta. Että se on se ollut se meille kanssa haaste, että miten mä voin puhua CFO:na vaikeista asioista sille, että se on kansantajusta. Että mä voin puhua myyntihenkilöstölle, markkinointihenkilöstölle, koodareille, sijoittajille, hallitukselle, niin kuin käyttäen ehkä pikkasen eri termejä, vähän kertoen sen tarinan eri näkökulmasta, mutta kuitenkin silleen, että kuka tahansa heistä voisi tehdä sen saman duunin meidän käyttämällä tai meidän kehittämällä järjestelmällä. Et se pitää olla vähän silleen, että financial analysis for dummies tavallaan. Siis ei mitenkään niin kuin halveksuen heidän niin kuin ACFO-teknistä osaamista, vaan silleen, että se on vaan niin helposti tehty ja loogisesti tehty, niin se on se oikeastaan se haaste. Ja se on ollut mun mielestä tosi mielenkiintoista kanssa, koska mä tietyllä tavalla niin kuin olen automatisoimassa mun omaa duunia kanssa pois. Mm. Mä oon ollut CFO pitkään, mä oon ollut talousekspertti. Ei mua välttämättä enää siinä roolissa tarvita niin kuin PK-sektorilla kohta. Jos meidän järjestelmä on siinä kunnossa, mitä me halutaan sen olemaan vaikka vuoden päästä, niin silloin CFO voi käyttää sitten aikaa niin kuin paljon järkevämpään duuniin kuin siihen Excel-jumppaan tai tiedon keräämiseen tai raporttimallien rakentamiseen tai vastaavaan, vaan se oikeasti niin kuin voisi parata sitä johtoa. Se voi käydä lainaneuvotteluita, sijoittajaneuvotteluita, katsoa tulevaisuuteen ja niin kuin sparrata myyntijohtoa vaikka ja miettiä, että miten se niin kuin koko yritystä pitäisi johtaa talouden näkökulmasta, eikä sillä, että sillä menee 70% ajasta johonkin ihan niin kuin rutiinihommaan, mikä sitten mahdollistaa, että se pystyy sen niin kuin pienen osan sen työajasta käyttää siihen sparraukseen. Niin siis ajasta menee raportointiin, joo. Eikä niin kuin johtopäätösten tekoon tai joo. sijoitusneuvotteluun tai skenaarioon. Skenaarioanalyysien laatimiseen sen sijaan, että käyttäisi niihin niin kuin skenaarioiden funtsimiseen ja voisi sanoa, että lähdet tiedon syöttämiseen, kyllä. menee siihen niin kuin Excel-jumppaan, joka on niin kuin taas se on riskaabelia, että siitä käy äkkiä virheen, varsinkin kun se tehdään siellä niin kuin kiireessä ja paineessa ja jatkoajalla. Tuossa, jos palaan vielä siihen, niin kun puhuttiin siitä fokuksesta, niin nyt puhuttiin teidän bisneksestä, tässä on minusta hyvä esimerkki, että jos te olisitte lähtenyt Suomessa liikkeelle, niin teillä ei SaaS-yritykset tosi koko luokassa riittäisi niin kun teidän tavoitehinnoittelu. Tuotehan tällä hetkellä vielä saa beta-version ilmaiseksi, mutta jossain vaiheessa tulee maksulliseksi, mutta se hintahan teidän verkkosivulla näkyy. Mitä se oli? 149? Se lähtee 149 liikkeelle ja sitten vuoden päästä se on niin kuin siinä jossain 250-300 keskihinnalla niin kuin modulaarisesti. Niin. Mutta siis jos otetaan tuollainen niin kuin hintapiste, niin Suomessa ehkä potentiaalisia asiakkaita parikymmentä. Joo. Mä sanoisin, että varmaan parisataa potentiaalista asiakasta olisi, mutta niistä ehkä tulisi se osa sitten meidän joo. asiakkaaksi. Niin sitten me saataisiin aika alhainen liikevaihto sillä aikaiseksi. Just näin. Ja tämä tuossa tarkoittaa sitä, että jos lähtisi Suomessa, sitten joutuisi olemaan niin kuin kaikkea kaikelle, jonka takia se niin kuin myyntiprosessi on sitten sitä, että myydään niin kuin joka hintaluokassa ja hyvin erityyppisille firmoille, hyvin erityyppistä niin kuin taustajärjestelmien integroitumista ja näin poispäin. Mutta ottamalla tietty fokus, niin voidaan olla niin kuin olla maailman parasta ainakin tavoitella sitä pistettä sille ryhmälle ja hieroa se myyntipitsi siihen kohdalle, hieroa ne integraatiot ja ominaisuudet siihen kohdalle, hieroa se niin kuin onboarding ja success-kohdalle, sisällöt, kaikki tällaiset kohdalleen. Ja sitten myöhemmin voi rollata niitä lisää, kun on yksi segmentti niin kuin hyvässä hallussa. Se, että sä lisäät siihen toisen niin kuin, myyntiputken rinnalle, jolla on vähän eri matikka ja näin poispäin, se ei ole silloin ongelma, kun sulla on yksi on hallussa. Mm. Niin sit voi sulla olla hyvin niin kuin erilainen, mutta se, että sä yrität samaan aikaan tehdä samalla tiimin, samalla ihmisillä niin kuin, monenlaisia, niin sulla ei oikeastaan ole niin kuin mitään ennustettavaa siinä. Tai edes niin kuin kunnolla ymmärrät. Sä et kykene ymmärtämäänkään, jos sä teet samalla tiimillä, myyntitiimillä esimerkiksi kahta hyvin erilaista segmenttiä joo, sekaisin. Kyllä. Niin miten sä niin kuin tiedät, että mihin aika... Ei jengi jaksa kirjata niitä tunteja niin tarkkaan. Joo, kyllä. Se on ihan totta. Me valittiin ehkä tämmöinen vaikeampi polku kanssa siinä mielessä, että me halutaan olla
maailman paras siinä, mitä me tehdään. Ja me haluttiin valita sen mukaan myöskin sitten se sektori hyvin, hyvin spesifisti. Siinä me valittiin tarkoituksella SaaS ja tarkoituksella data-analytiikka siihen tukemaan ja kansainväliset markkinat kanssa. Me ollaan hyvin kansainvälisessä ekosysteemissä kiinni, koska SaaS-firmat hyvin pitkälti käyttää samantyyppisiä applikaatioita niiden toiminnan seuraamiseen ja myymiseen ja markkinointiin ja tilaushallintaan. Se oli siinä mielessä helppo lähteä liikkeelle. Me voidaan jollain 10 integraatiolla saada aika hyvä kattavuus aikaiseksi, saada se malli kasaan. Mm. Ja sitten kun mennään, jos hypätään siitä sitten markkinapaikkabisnekseen ja e-commerce-bisnekseen, niin sitten se integraatioiden määrä moninkertaistuu hyvin, hyvin nopeasti siellä. Niin me haluttiin ensiksi hioa se meidän malli SaaSille, koska SaaS-bisnes ei ole niin vaikeaa, se ei ole mitään rakettitiedettä kuitenkaan. Ja sinne bisnesmalliin ei ole tällaisia meidän kaltaisia järjestelmiä olemassa, niin se on aika neitsiöinen markkina, että sieltä löytyy sellaisia niin kuin hyvin spesifejä työkaluja, mutta ei sellaista meidän kaltaista, mikä kattaa sen koko putken kanssa. Niin sitten me valittiin se tarkoituksellisesti kanssa, että me voidaan olla sillä sektorilla maailman paras, sanotaan noin niin kuin vuoden sisällä, laitetaan tuotekehitykseen tarpeeksi panoksia sitten sisään ja saadaan se malli aikaiseksi tässä. Just tältä tiukka fokus, niin sä voit vallata jonkun tontin. Ja kyllähän toi nykyiselläänkin niin soveltuu aika laajaan osaan, niin voisi sanoa tämmöisiä toistuvaislaskutuksia. Et ei se niin kuin SaaS-business eroa hirveästi jostain muusta kuukausihintaisesta bisneksestä, joka tai onko kiinteistöhuolto, vaikka jos tehdään niin subscription-sopimuksia vaikka taloyhtiöille, joo, niin ei niin suurin osa sit matikasta on aivan sama kuin SaaS, se vaan, että sitä tehdään niin hirveän paljon manuaalisemmin. Ja ehkä se on hallittu kokonaan siinä yhdessä taloushallinnon järjestelmässä, johtuen sieltä, että siellä on tällä hetkellä liikaa jengiä hallinnossa. Mutta se olisi tehtävissä kevyemmin, jos sitä ajattelet. SaaS-yritykset taas, kun ne joutuu lähteä pienellä tiimillä kasvaa ylöspäin, niin se on niin varaa palkkaa sinne niin hirveästi mitään tai konttori-ihmisiä pyörittämään asioita. Mutta sulla on sitten usein se kompleksisuus, että teet laskulla, sä teet luottokortilla ja tullaan se, että sä niin kun, pitäisi pystyä seuraamaan näitä ja no eri järjestelmissä. Kyllä. Periaatteessa niin kuin jokainen SaaS-yritys tarvitsisi tosi nopealla tahdilla palkattua data-analytikon melkeinpä pelkästään sitä niin kuin business-raportointia varten ja kontrollerin ja CFOn, mutta aika harvalla on kuitenkaan rahaa heti panostaa sitä sanotaan 500 000 palkkakustannusta, mitä se joudut siihen sivukuluineen ja lomineen ja sitten kaikki niin kuin lisäjärjestelmien kautta hankkimaan, niin me ollaan just siinä sweet spotissa, että me voidaan muutamalla satasella kuukaudessa tehdä käytännössä samat asiat kuin sitten 3 henkilöresurssia voisi tehdä PK-firmalle, ja siinä mielessä sitten tulee toivottavasti helppo myyntiviesti sitten kanssa asiakashankinta väylä, mutta meillä on vielä päästy siinä niin myynnissä ja markkinoinnissa niin pitkälle, koska se meidän tuote on ollut vasta vähän aikaa ulkona, niin tällä viikolla lähtee myynti ja markkinointi liikkeelle ja sitten päästään testaamaan niitä meidän oletuksia kanssa, että tehtiinkö ne oletukset oikein ja sitten päästään sitten seuraamaan sitä myynti ja markkinoinnin dataa. Nyt mä oon tehnyt muille SaaS-firmoille sama homma ja nyt pääsen viimeinkin tekemään sitten omalle SaaS-firmalle seuraamaan sitä dataa ja katsoa, että mites meidän pitää tätä tviikata ja tota tviikata ja mihin asiakasryhmiin pitää keskittyä, mutta se selvii vasta silloin, kun me saadaan oikeasti tuloksia aikaiseksi. Nyt me lähdetään tekemään niitä tuloksia tässä. Että katsotaan, mikä tämä suomen kielen sanonta on, suutari ja suutarilapsilla ei ole kenkiä vai? Joo, juuri joo. Tällaista, että katsotaan pitääkö se meidän toiminnassa niin, paikassa. Niin, saatteko se käyttää omaa tuotetta, oman mittaroinnin? Onko siellä kalkuleittis integraatio kalkuleittiin? Saadaan se data tuotua. Kyllä, mielenkiintoista nähdä kyllä, mutta mä näen sen itse silleen, että jos me pystytään omaa järjestelmää käyttämään tehokkaasti ja saadaan siitä oikeita lukuja, oikeita aha-elämyksiä, oikeita tuloksia, niin silloin sen pitää myöskin toimia muillekin SaaS-firmoille, koska se meidän toiminta ei käytännössä eroa muiden SaaS-bisneksen toiminnasta. Niin voidaan hyvin palvella tällä hetkellä esimerkiksi tilitoimistoja
kiinteistöhuoltofirmoja, mitä tahansa tilausbisnestä. Ne saa ehkä siitä niin kuin 90% saman hyödyn kuin mitä SaaS-firma saa, mutta ne luultavasti saa huomattavasti enemmän hyötyä kuin käyttämällä jotain perinteistä talousraportointijärjestelmää, koska me tuodaan se analytiikka ja tunnusluvut siihen päälle ja kassaennusteet. Kassaennuste on se, mitä meidän niin kuin se ydinjuttu on, koska kasvukäyrän hallitsemisessa sä tarvit aina kassanhallintaa. Ja melkein missä tahansa softassa kassanhallinta, kassaennustaminen on ihan siis kuralla. Sitä mä en niin kuin, melkeinpä niin kuin mitään järjestelmää suosittelisi kassaennustamiseen tällä hetkellä. Ne ei vaan ole käyttäjäystävällisiä. Joo, ja sitten tuossa on toinen, mitä tulit maininnut tuolla integraatiopuolella, niin tämä niin kuin asiakashankinta, nämä mainosalustat sun muut, jotka on niin kuin yhä sanot, viimeisten vuosien aikana niin koko ajan noussut merkittävämpään rooliin, niin sitä kautta niiden myöskin kustannuksista on noussut, jolla niiden kustannusten ymmärtäminen osana niin on hyvin olennaista. Että sitä ei voi tehdä pelkästään sieltä niin kuin taloushallinnon järjestelmien datan pohjalta, vaan se tarvitsee sen niin kuin asiakashankintaan. Datan kuluttahan tulee, kuitenkin voisi sanoa, että muuttuvat kulut tulee nimenomaan näissä niin kuin Facebookissa, Googleissa ja tällaisissa, eikä loppujen lopuksi on myyntikustannukset on kiinteitä, ne on kuukausipalkkoja ja provisioita. Kyllä. Et melkeinpä mikä tahansa moderni suomalainen firma käyttää jonkun verran budjetistaan digimarkkinointiin tällä hetkellä, mutta mä voisin niin kuin hatusta heittää, että aika moni ei seuraa niitä tuloksia kauhean tarkalla tasolla. Että se on vaan se, että laitetaan nyt jotain hakkusanamarkkinointia ja vähän mainosta Facebookiin ja vastaavaa, mutta saatiinko sillä minkälaista tulosta aikaiseksi, minkälaisia asiakkaat sillä saatiin, paljon asiakkaat on tuottanut, oliko se markkinointi kannattavaa, kannattaisiko tehdä sitä eri tavalla systemaattisemmin kanssa, niin tuohon on esimerkiksi Supermetrics on ollut tosi hyvä keräämään sitä dataa eri lähteistä. Ja se on itse asiassa meillekin niin kuin hyvin varteenotettava integraatiopartneri, että me saadaan niin kuin 50 markkinointialustassa dataa sisään. Ja sitten ei sillä ole väliä sitten, että mitä kanavaa asiakas käyttää, niin sitten saa niin kuin yhden järjestelmän kautta seurattua sitä ja yhdistelemään sitä muualle. Et Supermetrics on ollut niin suomalaisille SaaS-firmoille tosi hyvä suunnannäyttäjä kanssa. Et nyt niiden AR taisi olla, oliko se 30 miljoonan luokkaa vai 20 miljoonan luokkaa. Mä en muista, ne nousi ihan todella kovaa. Joo, kyllä. Että sinne mennään vauhtia Supermetricsin perässä, jos vaan pystytään. Näkki siihen imuun. Kyllä. Mä ottaisin yhden asian ennen kuin mä pääsin pois. Kohortit. Käsitietä itse asiassa suomalaiset ei tunne. Se kääntyy suomen kielen vaihtamalla C:n K:ksi ja panemalla I:n perään. Kukaan ei edes markkinoinnin ammattilaiset ei yleisesti ottaen ymmärrä, mitä kohortti tarkoittaa. Ja se on kuitenkin yksi keskeisiä, kun ajatellaan tämmöistä niin kasvuoperaatioa, niin ymmärtää, että jos mä sen kuvaisin näin, että se on vähän niin kuin saapumiserä. Se leimaat jengin, että ne tuli tosta kanavasta tollon ja sen jälkeen sä seuraat niitä elinkaaren yli. Mutta miten sä sen... Aika samalla tavalla mä kuvaisin kanssa. Helppona esimerkkinä sanotaan vaikka, että kaikki ne uudet asiakkaat, jotka sä sait vaikka tammikuun aikana, ne voi olla tammikuun kohortti. Ja sit sä katot vähän, että miten sun asiakasryhmittelyssä ne asettuu, vaikka pienet asiakkaat, isot asiakkaat, mistä kanavista ne sä sait ne. Ja sitten siitä lähdet seuraamaan sitä asiakkaan elinkaarta. Otetaan vaikka niin kuin 12 kuukauden ajanjakso. Vaikka, niin mitä tapahtui vaikka helmikuussa tai maaliskuussa? Lähtikö jotkut asiakkaat pois jo? Lopettiinko sen tilauksen? Paljon sun liikevaihtoa siitä niin tammikuun kohortista on jäljellä vaikka 3 kuukauden jälkeen ja 4 kuukauden jälkeen, koska siellä pakostikin tulee sopimusmuutoksia. Jotkut asiakkaat lopettaa sopimuksen ja monesti se käyrä tulee ottaa. Niin on tämän tyyppinen liikevaihto tippuu, vähän riippuu sopimuksen pituudesta ja sitten tietyn ajan jälkeen se voi nousta, koska sitten ne sitoutuneet asiakkaat sitten ostaa lisää esimerkiksi. Niin tätä pystyy tosi hyvin käyttämään talousennustamisessa huomioiden, että jos sä ennustat, että sait vaikka tammikuussa 10 uutta asiakasta ja niillä on vuoden sopimukset ja se yhteenlaskettu liikevaihto on vaikka 1 000 euroa sen tammikuun kohortin osalta, niin paljon sulla on siitä liikevaihdosta jäljellä vaikka kesäkuussa, sanotaan vaikka 600 euroa,
ja sitten sä pystyt sen niin kuin ennustamaan sun liikevaihtoennusteen siitä sitten eteenpäin. Että jos sä ajattelet tälleen niin kuin SaaS-maailmasta lähtien, kuinka paljon uusia sopimuksia, paljon sulla vuoden päästä liikevaihdossa rahaa, niin sä pystyt ennustamaan myöskin sun kassaa, myyntiennustetta, liikevaihtoennustetta tosi tehokkaasti. Mutta jos sä sen jätät tekemättä ja sen kohorttianalyysin jätät tekemättä, niin sun ennusteelle ei periaatteessa ole mitään merkitystä, koska se kuitenkaan ei tule se tulevaisuus olemaan tällaista. Joo, ja se mikä niin kohortisen sulla on, niin kuin äkkiä tulee, jää huomiota se, että hankkimalla asiakkaan tietyn keinoin, niin sen elinkaarikäyttäytyminen voi olla olennaisesti toisenlainen. Sitä ei kerro se ensimmäistä pari kuukauttakaan välttämättä. Se, mitä tuolla jengi huomannut, että esimerkiksi jo tietystä kanavasta hankitut asiakkaat esimerkiksi lähtee todella varsin nopeasti, ja toisessa taas ne on niin kuin vaikeita saada, mutta se säilyy kauan. Ja ne, jotka on vaikeat, otetaan vaikka esimerkki, kuvittelen esimerkki, tässä LinkedIn mainontaa, niin se on kallista, mutta oletetaan, että sieltä saadut liilit niin kuin, vaatisi myöskin enemmän myyntiduunia, mutta olisi niin kuin pitkällä tähtäimellä kannattavampi kuin sitten vaikka Facebook-mainonnasta, jossa olisikin niin kuin paljon kokeilijoita, enemmän tämmöisiä yhden yön suhteita. Niin, nyt jos teet kohorttianalyysiä, sä paat nämä yhteen siellä sen asiakkaaksi tulon jälkeen, niin sun lopputulos on se, että sä et panosta LinkedIniin, niin sä paat kaikki rahat Facebookiin. Joo. Miten sulla silloin käy? Sulla tankkaa se business muutaman kuukauden kuluttua, sulla lähtee niin kuin keula alas ja sä ihmetet, että mitä hittoa tapahtuu. Ja sit sä rupeat tekemään paniikkiliikkeet, kun johtopäätössä sä panit rahat just väärään paikkaan. Sulla olisi pitänyt siirtää ne Facebookissa LinkedIniin eikä toisinpäin. Joo. Ja jos sä olis sen tehnyt, niin tilanne olisi ollut toinen. Mutta just tämän takia ne kohortit on niin kuin hirveän tärkeitä. Inbound, outbound, messut, webinaarit, whatever. Siellä on niin kuin miljoona päätöstä, joita voidaan tehdä, ja niillä voi olla olennainen vaikutus siihen, minkälainen se asiakkaan käyttäytymisprofiili on. Kyllä. Eli elinkaarianalyysi jälleenmyyjittäin, asiakashankintakanavittain, lifetime value-analyysi. Ne on hyvin tärkeitä. Niitä sitten monesti siinä kasvuvaiheessa niitä lähdetään kehittämään noita analyysejä, ja sitten ne hakee vähän, niin kuin, vähän sitä muotoaan jonkun aikaa, että sitä dataa tulee tarpeeksi ja se on dataa luotettavaa ja se on myöskin rutiinin omasta, että sulla on joku tietty prosessi ja sykli siellä taustalla. Ja sitten joidenkin kuukausien jälkeen sen pitäisi olla suhteellisen stabiilia ja sä pystyt siitä sitten vetämään johtopäätöksiä. Et siinä mielessä niin uuteen kanavaan ei välttämättä kannata lähteä niin heti panostaa ihan älyttömästi, jos huomataankin, että se asiakkaan elinkaari on tosi lyhyt siellä, että sä oot laittanut satoja tuhansia vaikka johonkin Facebook-mainontaan, ja sitten huomataan, että no, nämä asiakkaat kesti vaan, tai jäi vaan 3 kuukaudeksi meille, mutta sitten niin toiset asiakkaat on vaikka 2 vuotta meidän palveluksessa tai asiakkaana. Niin siinä mielessä mä lähtisin aina jokaisen uuden kanavan ja jälleenmyyjän kanssa vähän hitaammin liikkeelle, jotta sitä dataa kertyy. Joo. Ja pystytään analysoimaan sitä, niin sitten ei tule ainakaan yllätyksiä sitten sen jälkeen heti. Mä otan tähän nyt, on pakko ottaa yksi asia vielä ennen kuin päästään lopettamaan, koska muuten tässä ei ole järkeä. Se on just asiakaspoistuman laskenta, eli kun katsotaan sitä lifetime väliä, niin sun on vaikea hahmottaa sitä lifetime väliä, jos ajatellaan, että okei, mä tiedän sen vasta sitten, kun ne lähtee. Se voi olla se 7 vuotta, joudut venaan ennen kuin sä tiedät, paljonko segmentti, niin kuin, segmentin asiakkaat on, paitsi että siihen on oikotie. Joo. Eli kerrot sä, miten sä pystyt laskemaan tavallaan sen asiakkuuden elinkaaren jo muutaman kuukauden datan perusteella. Jes, eli sitä lasketaan sillä asiakaspoistuma prosentilla, eli mä käytän monesti churn-sanaa, eli kuinka paljon asiakkaista on poistunut tietyn kuukauden aikana, lopettanut sopimuksen, lopettanut sen asiakassuhteen, paljon hävittiin liikevaihtoa sen aikana, sen esimerkiksi kuukauden aikana, on se sitten 2%, 3% vastaavaa, niin sen kautta pystyy sitten laskemaan sen keskimääräisen asiakkaan lifetime valueen siinä asiakasryhmässä, mikä se ryhmä sitten onkaan. Niin sitten se käytännössä vaan lasketaan sillä tavalla, että otetaan keskimääräinen asiakkaan kuukausi liikevaihto, nettoliikevaihto, mistä on otettu kulut pois, ja sitten jaetaan se sillä churn-prosentin määrällä. Sanotaan, että jos churn on vaikka 2%, niin jaetaan 0,02
niin sitten sillä saadaan se keskimääräinen lifetime value laskettua, että ei tarvitse odottaa sitä 7 vuotta, kunhan sun data on jollakin tavalla stabiilia ja sun myyntiprosessit on ollut kunnossa ja sulla on tarpeeksi sitä massaa, että sä pystyt sitä tietoa laskemaan, että ihan niin kuin ensimmäisen 6 kuukauden operaation aikana tai 12 kuukauden aikana se ei välttämättä niin luotettavaa, mutta jos sun yritys on ollut olemassa sanotaan vaikka jo 12 kuukautta, sulla on tullut uusia asiakkaita, sulla on jonkun verran poistumaan, sulla on tietyt prosessit käynnissä, niin sitten sanotaan, että vuoden jälkeen se alkaa olla aika stabiilia, niin sä pystyt tehdä näitä churn-laskelmia, lifetime value-laskelmia jo hyvin luotettavasti kanssa. Joo, ja sitten tuossa niin hiffaa vielä sen, se tarkoittaa sitä, että jos sun tässä kuukaudessa et laske uusmyyntiä siihen mukaan, vaan lasket paljon sun niin kuin olemassa olevat asiakkaat, niin osti kuukaudella verrattuna osti kuukauden lopussa, eli se on käytännössä aina yleensä laskeva käyrä, joo, paitsi jos ne vanhat asiakkaat ostavat enemmän. Kyllä. Ja silloin ollaan niin sanotussa negatiivisessa journeyssä, eli sulla on asiakas poistuva negatiivinen. Joo. Jos tulee sitten mieleen, tietenkin tässä laskutoimituksessa mielenkiintoisia lukuja, mutta... Joo, se ei välttämättä niin hyvin pidä se lifetime value paikkansa, mutta sillä on niin monimatkaisia laskutapoja, joo, sitten kanssa laskea sitä. Mutta sehän on negatiivinen churn on jokaisen firman, jokaisen SaaS-firman unelma kanssa. Että niitä se upselling tuottaa enemmän kuin mitä churnin kautta lähtee pois, niin periaatteessa sun liikevaihto kasvaa itsestään siinä. Et toki niin kuin varsinkin aloittavalla SaaS-firmalla ja nopeasti niin kuin kehittyvällä SaaS-firmalla tulee uusia moduleita, uusia featureita, hintapiste vähän nousee siinä, niin sitten jos sä palvelet sun asiakkaita hyvin, niin sä pystyt niille monesti myymään myöskin lisää. Että sun ei välttämättä tarvitse saada uusia asiakkaita, jotta sun liikevaihto kasvaa, vaan sun liikevaihto kasvaa pelkästään niiden niin kuin vanhojen asiakkaiden kautta. Ja sehän on tosi unelmatilanne. Kaikki haluaa päästä siihen putkeen, mutta siinä pitää sekä saada niin kuin todella hyvä tuote ja uusia ominaisuuksia ja sitten todella hyvä asiakaspalvelu ja todella hyvä asiakastyytyväisyys, jotta sä siihen pääset. Tavallisessa bisneksessä sä voit miettiä sinne niitä lisämyytäviä juttuja, huolehtia siitä, että se lisämyynti on funtsittu. Puhutaan arvoportaisvälyllä, eli sulla on lisä tavallaan seuraavaa ja seuraavaa perässä siellä, jolla sä saat pidettyä sitä. Kyllä. Mutta hei, tää oli todella hyödyllistä. Toivottavasti yleisö sai myöskin kiinni näistä laskukaavoista ainakin ideatasolla. Tämä ei tarvitse olla ollenkaan näin monimutkaista kuin ehkä tässä kuulostaa, eikö niin? Että kun putket saadaan kiinni järjestelmiin, niin sitten pääsee enemmän niin kuin valmista Excel-mallia pyörittelemään, eikä niin kuin tarvitse miettiä niin hirveästi, että miten ne luvut kaivetaan. Kyllä. Käykää katsoa calculate.io, siinä on kuu siinä keskellä sen sijaan, eli mä paan linkin myöskin tuonne descriptioniin, niin pääsitte sieltä klikkailemaan. Ja Niko varmaan voi seurata LinkedInissä ja laittaa lisäkysymyksiä, jos haluaa tietää, että miten asioita kannattaa tehdä. Jes, mielelläni sparran ja kiitoksia kutsusta. Kiitoksia, kun pääsit paikalle. Kiitos yleisölle, kuuntelitte tänne asti ja nähdään ja kuunnellaan sitten seuraavalla kerralla lisää. Moi moi!